Mediakasvatuksessa on tunnistettu hyviä piirteitä, toimintatapoja ja käytänteitä, jotka edistävät yhdenvertaisuutta ja vahvistavat inklusiivista toimintaa. Hyvien käytäntöjen tarkastelu antaa mediakasvattajille mahdollisuuden peilata käytäntöjen toimivuutta omaan toimintaan ja kehittää omaa työskentelyä mediakasvatuksen parissa. Yksi mediakasvatuksen leimallisimmista piirteistä on toiminnan monimuotoisuus. Toiminnan monimuotoisuuden vuoksi mediakasvatusta ja medialukutaitoja edistetään useiden erilaisten käsitteiden kautta. Mediakasvatus on myös onnistuneesti integroitu mukaan moniin erilaisiin kokonaisuuksiin. Medialukutaitokäsitteen laajuuden ja moninaisuuden vuoksi mediakasvatuksellisia elementtejä voi yhdistää monenlaisiin toimintaympäristöihin ja toiminnan tapoihin. Mediakasvatustoiminnassa on tunnistettavissa yhteisiä perusarvoja, kuten kaikkien yhdenvertainen ihmisarvo sekä oikeus oppimiseen ja yhteiskuntaan osallistumiseen. Arvot näkyvät käytännön työssä varmemmin, kun ne kirjataan omaa toimintaa ohjaaviin dokumentteihin. Mediakasvatuksen ja medialukutaitojen yhdenvertaisuuden edistämisessä tärkeänä korostuvat myös yksilölähtöisyys ja dialogisuus. Tämä tarkoittaa muun muassa turvallista ja syrjimätöntä osallistumisen ilmapiiriä, missä erilaiset kokemukset ja näkemykset ovat arvokkaita. Medialukutaitojen edistämisen parissa aktiivisesti toimivat tahot ovat laajasti verkostoituneita ja tekevät yhteistyötä monien erilaisten ja eri toimialoja edustavien tahojen kanssa. Yhdenvertaisuuden edistämisessä yhteistyö ja verkottuminen etenkin sosiaalialan toimijoiden suuntaan voi olla hedelmällistä. Omia toimintatapoja on hyvä pohtia ja arvioida säännöllisesti. Mediakasvatuksen parissa toimivat ovat usein hyvin tietoisia yhdenvertaisuuteen ja inklusiivisuuteen liittyvistä näkökulmista, mutta niiden vieminen käytännön työhön voi vaatia lisää tietoa ja irrottautumista aiemmista ajattelutavoista. Asian tiedostamisen ja omien ennakkokäsitysten kriittinen tarkasteleminen on jo oikea askel kohti moniarvoisempaa mediakasvatustyötä. Yksi hyvä käytäntö on myös riittävän ajan varaaminen osaamisen kehittämiselle, on sitten kyse sisällöistä tai uuteen työskentelyympäristöön tai laitteistoon perehtymisestä. Apua ja tukea kannattaa kysyä aina. KAVin mediakasvatustiimin yksi tehtävä on opastaa medialukutaidon edistämiseen liittyvissä kysymyksissä, myös yhdenvertaisuuteen liittyen. KAVista voi myös matalalla kynnyksellä kysyä mitä vain medialukutaidosta. KAVI pitää yllä Medialukutaito Suomessa-sivustoa, joka kokoaa medialukutaidon kokonaiskuvaa. Mediataitokoulusta puolestaan löytyy sisältöjä niin itse opiskeluun kuin eri oppijoiden kanssa toimimiseen.